ottelun tuomaristo, pelituomari Tero Heikkilä. Syöttötuomari Arttu Moisio. Kakkostuomari Jaana Harjunen. Kolmostuomari Saara Hannula. Ja takarajalla Jenni Hauttunen. Pallotytöt ovat viime viikolla Rauman suurleirillä olleita UPVD-tyttöjä Erika Sjöruus, Anni Vaarala, Maria Kekki, Elsi Ventelä ja Jonna Lammi. Yksi ja ainoa suuri suosikki tähän miesten ykköspesikseen. Alkukauden peli takkuili todella pahasti. Siellä Imatran koskelta ja Valtion hotellilta haettiin apuja, mutta nyt peli on löytynyt ja joukkue on noussut sarjan kakkoseksi. Vapausjuoksu on tosiaan siellä JP Jouluksella. Tuo Janne Lähden lyö. Siinä yksi juoksu neuvoi lisää. Juuso Lappi tulee, ja se on Juuson 36. tuolla tällä kaudella. Etenien tilasto on ykkönen tuli kotiin. Sampo Niemiselle kauden 12 tuotu, samalla Tomiskosalta toinen kaudella. Ja ensimmäisenä merkki täällä. Sillä Rantta kotiuttaa Kokkosen. Otteri Tuoma sanoo, että todella urheilu. Petri Tuomio pomppaa siellä paljon hansassa ja sitten juostaa. Janne Roosteri juoksuu niitä laukaa. Ei löydä, ei löydä. Se on juoksu, toinen, se on kolme, se on neljä. Hyvät ihmiset, Petri Tuomio ja nyt saa huutaa. Kivioja saa kunnian polttaa eteneen kakkoselle. Se päättää samalla ensimmäisen jakson ja kotijoukku ottaa siitä jaksovoiton juoksuun 5-3. Rokko onnistuu. Hän kotiuttaa Sampo Niemisen ja hieroat johtavat 0-1. Ja nyt on kentti täynnä. Tuhpasen johtaja tällä kaudella. Sampo Niemisen kolmas tuomi tänään. Lihku kääntää viimeisen juonin ykkösrajaan. Se yllättää uuden ulkokentän. Siitä tulee kaksi juoksua. Viiden liukulla tänään jo 4 lyötyä juoksua. Ruttelu on päivän kolmannen juoksunsa kotiutui Juhani Myllä. Juoksu tulee kotiin, Pasi Kokkonen tuo, mutta sitten kolmoselta palo. Tästä haetaan syvettä vielä. Ensimmäinen kapennusjuoksu syntyy. Nopea ehdottu vielä kotipesä. Ja nyt kohtaan kolmas tuolla Kulmalan toimesta. Siellä kipittää Lähde. Siellä syöksyy Ruostarinen. Se on
kanssa VT:stä ja me lähtee sitä toinen kolo. Tuo Erme, tuota Erme kivoa, tuo Erme kulmaa tuo. Epä sauna! Pitkä ja värikäs miesten ykköspesiksen ottelu UPV-IPV ja sanottu päätökseen. Juoksuja nähtiin paljon. Vieraille ottaa 2-1 voiton, jaksolukemat ovat 5-3, 4-8 ja 0-1. Onnittelut Imatralle voitosta. Petri Tuuva, te pelaatte aika tehokasta peliä. Onko näin? Tehokasta, mutta ihan ok. Nyt oli vaan tuo Kulmalan lyönti sen ekan jakson lopussa, niin oli niin hieno lyönti. Että vietiin vähän niin kuin tikkari lapselta vietiin kädestä se jakso, kun se oli ihan meidän jakso, mutta hyvä nousu. Tässä kumminkin niin kaikki pisteet on tärkeitä, niin olen tosi tyytyväinen, että noustiin siitä työnnistä. Totta kai jos voit olla sitä ennen vähän tehokkaampia sisällä, että se jäi sitten silleen työnnin päästä. Sitten kumminkin niin yhdellä palolla ja viimeisen alussa, niin sitten minusta tarvittu kolme, niin me vähän seottiin siinä. Et ei saatu sitten yhtään, mutta hyvä nousu toiselle jaksolle. Ja vaikka siinäkin vähän loppuun, viimeinen ulkovuoro oli huono, mutta sitten superissa hyvä ulkovuoro ja sitten pinna tehtiin. Meillä on niin laadukas keula, että tilannetta kyllä tulee joka pelissä. No tästä voisi heittääkin, ennen kuin otetaan tipiin, niin toi Ville Liukku, niin mites en ole nähnyt noin tehokasta viiden pelaajan voimin pelattua peliä. Tarvitteko te enempää kuin viisi miestä? On te rönkkö vielä kuvetena siinä, että ei me viiden pärjätä, meitä on kuusi. Ja eteniä jo kerrottu vielä. Kyllä. Nyt onhan siinä tukka. Ville oli tänään todella hyvä. Oliko noi sovittuja noi jutut, että sä lyöt väliin niitä ja näppejä, niillä kun ne otetaan? No kyllä, me aina etukäteen mietin, minkä lyönnille lyö. No oli nyt tämän päivän lyönnit siinä ja ihan, tulos oli ihan ok. Kyllä, varmasti. Petri Tuva ehti mainitsemaan Petri Kulmalan tuossa jo upean lyönnin. Se oli kyllä yksi hienompi lyönti, mitä nähnyt. Onnittelut siitä. Kesän ensimmäinen kunnari. Kerropa, miltä oikeasti maistui siellä kolmospesällä. No, tilanne oli semmoinen, että kyllä se tosi hyvin maistui. Ei ollut mikään turha kunnari, että niitäkö joskus lyö. Sillä on hyvää paikkaa. Se tuli mainion paikkaan, koska se käänsi ensimmäisen jakson, oli arvokas piste ja hengen kannalta ennen kaikkea loistava. Tipi näytti siltä, että peli on vähän niin kuin on-off-asetelmaa, että joko kulkee tai ei kulje. Onko luonnehdinta osunut oikein? No joo, kyllä se varmaan näin oli. Kyllä Imatralla toi kärki on aika hyvä ja saa tehty sillä ja sitten toi toisella jaksolla sit valitettavasti tuohon toisen vuoron aikaisesti, kun toi IP tuossa vähän blokkaantui, niin tuntuu, että ulkopeli vähän sakkas siinä. Sitten Imatralla saa tehty kuitenkin 5 juoksua siihen, niin pääsi vähän karkuun, että nyt oikeastaan ihan hyviä asioita tehtiin paljon. Tehtiin paljon myös huonoja asioita, kuten merkkivirheet, supervuorossa ja niin edelleen. Mutta ei oikein niinku, no pinna jäi, mutta ei sen enempää tällä hetkellä. Mutta ei tästä nyt ihan niinku täysin pettynytkään voi tästä esityksestä olla. Et nyt ehkä tärkein asia on, että me saadaan Manuksella Rantoa Söderlingiin kehiin viikon tauon aikana. Se on niinku ensisijainen ehkä tässä, mitä pitää miettiä. Olisinkin kysynyt, että miten ja mistä tehdään tusina pelaajia seuraavaa? Annetaan viikko aikaa nyt ja toivotaan, että se auttaa. En toki tiedä, Manuksella tilanne tällä hetkellä lähti jo ottaa hoitoon. Katsotaan. Ulvilan pesäveikkojen peli ei voi missään nimessä olla pettynyt, koska 9 juoksua on aika paljon Imatran kenttää. Onko Imatran joukkueet vastaan tällä kaudella tehty noin paljon juoksua tuon takakerran? Me ei ainakaan toukokuun jälkeen ole tehty. Alkukaudesta oli joku peli, missä meni takana kaikki näyt läpi, mutta ei varmaan tullut 9 yhteensä. Mutta
Ja siellä kuitenkin molemmat kulmat kiersi kokonaan kentän, niin kaksi hunnaria Imatran kentästä, hyvä suoritus. Hei, nopea kysymys vielä molemmille joukkoille. Miten homma jatkuu, eli mistä Imatra, miten teillä on seuraavat pelit? Meillä on nyt paha vieraskierto on menossa, kun käytiin Kuopiossa ja nyt täällä. Sitten käydään vielä Haminassa ja sitten taitaa olla kolme kotipeliä. Yritetään selvitä kuivuudella näistä vieraspeleistä ja sitten kotona kovaa henkeä pisteitä lisää. Ja Ulvilan jatko. Ensi keskiviikko, olisiko Hamina? Tarkalleen muista. Mun mielestä on Hamina. Joo, peli kerrallaan mennään. Joo. Hyvä. Kiitoksia. Onko medialla jotain? Ei ole, niin onnittelut Imatralle ja turvallista kotimaata. Hyvä. Kiitos. Kiitos.